Tämänkertainen saarnamme on suunnattu sinne, missä päätöksiä tehdään. Siis olkoon tämä vaatimaton tarina meille opiksi ja ojennukseksi. Kun ruumista luotiin, kaikki ruumiin osat halusivat tulla päälliköksi. Aivot sanoivat, koska me ajattelemme, meistä pitää tehdä päällikkö. Jalat sanoivat, koska me kuljetamme ihmistä sinne, minne hän haluaa, meistä pitää tehdä päällikkö. Silmät sanoivat, koska me näemme ja varoitamme ihmistä kaikista vaaroista, meistä pitää tehdä päällikkö. Näin sanoivat kaikki muutkin ruumiin osat. Kaikki halusivat tulla päälliköksi. Lopulta pyysi itse Reikä, että hänestä tehtäisiin päällikkö. Kaikki muut ruumiin osat nauroivat. Ajatus oli mahdoton. Perseestä päällikkö. No, Reikä suuttui, loukkaantui, meni ummelle ja lakkasi toimimasta. Tämän seurauksena aivot saivat kuumetta, silmät alkoivat karsastaa, jalat puutua, kädet veltostua, sydän ja keuhkot alkoivat reistailla. Ja lopulta kaikki muut ruumiinosat pyysivät aivolta, että Reijasta sittenkin tehtäisiin päällikkö. Ja näin tapahtui. Kaikki muut ruumiin osat jatkoivat toimintaansa ja Reikä sai leikkiä päällikköä ja tuottaa skaa. Mitä me opimme tästä? Siis, sinun ei tarvitse olla nero tullaksesi päällikö. Vain aivan tavallinen, yksinkertainen Reikä. Pyyhkikäämme.